Se olisi taas se aika vuodesta. King of Finland 2026 Alastarossa. Pikkuhiljaa lähdössä autolla reissun päälle. Vanha tuttu traileri. Traileri, johon auto pitäisi pakata. Talvella tuli tehtyä aika paljon juttuja. Muun muassa etupuskurilta takapuskurille asti tasainen pohja ja penkitettyä tuli auto tuossa pari viikkoa sitten. Niin nyt on tarpeeksi luokkaa. Viitisen sattaa heppaa. Penkitettiin 1,5 pari ahoille. Vakiokoneelle ihan riittävä määrä, että toivottavasti kestää kasassa. Tuossa on muuten ampiaista yrittää tehdä pessää, niin tuo valepesä suodatin pussista. Vetoautona tällä kertaa Volvo, että pakua ei tällä reissulle saanut. Toivottavasti, että jaksaa. Menee matka kohtuudelle. Oikeastaan katsotaan tässä välissä, mitä tuossa talven aikana tuli kuvailtua ja turailtua. Niin tässä jaksossa kumminkin King of Finland kilpailut Alastarossa 26. Pysyppä mukana. Jotakin on pientä saatu jo tehtyä tässä talven aikana. Paljon on vielä jäljellä. Nyt oikeastaan kaikki aika, mitä tässä nyt on ollut joululomilla, niin onkin mennyt ihan tuon tekemiseen. Plus sitten tuota vähän aloiteltu. Niin tosissaan tasaista pohjaa on ruveta tekemään autoa. En tiedä näkyykö täällä kummosemmin mitään. Mutta tämmöistä valkoista levyä on tullut rakenneltua. Runkoa tehty tuonne pohjaan ja alumiiniprofiileista, niin muutaman kuvan voisikin tähän laittaa tähän videoon sitten kaveriksi. Muuten auto nyt oikeastaan ei ole kokenut muuta ihmeellistä, että huohottisäiliö tosissaan tuli uusi, kun oli vähän sitä huohottiongelmaa viime kesänä, tai varsinkin tuolla Viinalla, niin tuommoinen huohottisäiliö. En muista firman nimeä, Henri Kemppi taisi olla kaveri, joka teki tuommoisen, niin ne pitää sitten tuonne venttiilikoppaan liittää. Ja, no pakopuoli on purettu, sen verran oli koessovetuksessa tietysti pakoputki, kun tein runkoa, että ei sen kanssa tulisi isoja ongelmia, mutta saapahan nähdä, kun aika läheltä menee sitä runkoa se pakoputki, niin jotakin pitää keksiä, mutta siihenkin on jo idea vähän keksitty, että mitä siihen laittaisi ympärille. Joo. Ja muutenpa oikeastaan enimmäkseen noita huoltohommia. No joo, moottorin ne tuli nyt vähän jämäkämmät. On tullut jo. Kiitos Drift Shoppini Black Friday-alennuksesta. Missäs ne nyt olikaan? Täällä. Orkkiskumien tilalle vähän jämäkämmät. Tai ainakin mitä nettiä lueskellut, niin pitäisi olla no nää on niinku katukäyttöön suunniteltu. Hetki liipakäyttö on sitten vielä rajummat kumit, mutta ehkä mennään nyt näillä ainakin tähän saumaan. Niin vähän tosissaan ollut tuo pakoputkin kanssa, tai oikeastaan pakopuolen kanssa ongelmaa, kun niin paljon niitä tärinöitä ja lämpöä, niin no pakosarja on remontissa tällä hetkellä. Oikeastaan nyt ei suuria muutoksia siihen, tai oikeastaan ei taida tulla mitään. Mutta oli tosissaan, kun aloitin purkamaan, niin downpipeista oli
tuo korvake mennyt rikki. Mites näkyykö? No. Siihen nyt tuo korvakko vaan hitsas paikallinen paja takaisin kiinni. Niin. Sitten pakoputkeen tuli vähän lisää kannakointia tuon vaihteiston siinä kiinni, metallikiinnike-häkkärässä kiinni semmoisella kumipuslalla tai mikä se nyt oikein nimi olikaan. Ja sitten, eli tuo on niinku downpipeilta taaksepäin, siellä on välivaimen, niin perus hankari mikäli kiinnitys, ja sitten tämä lähtee tuosta vaimentimella, niin kuin näkyy, niin se on päässyt elämään, niin tää on niin kuin vetoakselin muttereihin ottanut kiinni, tullut tuosta tuumon jälkeen, ja tuo on vetoakselin poori, tai mikä se nyt onkaan se ulkokehä, niin siihen hangannut kymiringillä, oikeastaan siellä niin kuin huomasin sen. En kerennyt ruveta siellä sitä niin kuin enemmän tarkastelemaan, kun oli niin paljon se huohotuksen kanssa ongelmia. Niin siihen tuli vielä sitten uusi kannakointi tuohon, niin tuolla on vanha, niin pitäisi nyt ainakin mitä heiluttelin, kun on hitsattu, niin ei kyllä hirveästi elä. Että jos se vähän auttaisi tuohon pakosarjan ratkeamisongelmaan, nuo lisäkannakoinnit. Ja. No muutapa oikeastaan. No venttiilikoppaan pitää tuohon vähän no siellä on semmonen baffle, niin muutama reikä tehdä, että se öljy pääsisi niinku tippumaan sen bafflen päältä niinku nokkien päälle. Mutta se on nyt just se ongelma ollut mulla, että se niinku se sitä öljyä tullut se etanolihöyryn kanssa, niin tämmönen viritys. No nuo on tehty, joku oli vähän huono liitos. Ja iskareiden pumpstopit on mitattu. Sinne on laitettu semmonen, olikohan nyt sentin paksunen tallar. Kun vähän ongelmaa on ollut myös, että ottaa tonne kaareen kiinni tuo rengas. Niin kuin näkyy. On hipsinen, niin jossain videossakin näkyy, kun oikein savu tulloo näiden venttien kautta, kun osuu niinku kaartessa tuonne eturannassa. Joo, tämmöstä tälle pajalle, että Kylmälä Customs eristi pakoputkiosat. Elintärkeä juttu flat floor projektia varten. Varsinkin kun tämä on pari sentin päästä tämä pohja siellä levystä, niin tämmöiset lämpösuojaukset Kylmälä Customs teki. Siistiä jälkeä. Kiitoksia. Kolme ja puolen kuukauden jälkeen pajalla tapahtui jotakin. Nosti on ainakin tullut ja ulkona alkaa jo keli olla semmonen, että pikkuhiljaa pääsis autollakin jo ajamaan. Viimeisiä hommia ennen kuin alkaa lopullinen niputus. Niin venttiilikoppaan pientä modausta, niin toivottavasti vähempi tulisi öljyä huoltosäiliöön. Jotakin on saatu aikaiseksi, muun muassa tuo tasainen pohja on tehty ja takasplitterikin on viimeistä silasta vaille valmis. Kohta sitä pääsee jo liputtamaan autoa. Tuommoisen nostimen tosissaan hommaisin vähän helpottamaan. Kun olla mennään niin matalaksi nyt tuolla sitten tasaisella pohjilla ihan varikkohommiakin varten. Porataanpa vähän reikiä venttiilikoppaan. Katsotaan mitä tullaan.
Testipäivä alkamassa. Varikko on saatu kassaan. Ei ole vielä ihan kaikki tullut tänne. Perjantai kello 10 ajoitusta alkanut. Testaamaan vähän miltä se rata tuntuu taas. Että nesteet on tarkastettu ja pyöränpultit kiristetty ja paineet renkaasta laskettu. Turhat kamat otettu pois sisältä pyörimästä. Tästä se lähtee. Kausi 26. Ei ollut ihan tarkoitus tähän ajaa, mutta jalkalipes jarrulta. Semmoista romurallia. Sähkövoimalla päästiin takas rajaan. Siellä oli hyvät katsoimapaikat. Joo, pikkasen pesua nyt. On täällä muutkin näköjään hiekalla käynyt. Ainakin hiekan määrästä päätellä. Näyttää, sitä ei vaurioita tullut. Renkaan vaihossa ja pientä siivoamista. Suuret kiitokset kalkkipalvelu Mikkola K. Olisi jäänyt tekemättä tämäkin homma. Mutta onneksi on työkaluja ja mukavia ihmisiä. Kiitoksia. Vähän eri kuin
Siis mikä mutka? Siis tuo, niinku se lähdetään sille takasuoralle ennen sitä. Joo. Onko se nyt hevosen kenkä Joo, sen joo. Niin siis siinä kato se nopea oikee. Mä olin jäähyttelykierroksella, väistin sinne, meni se mutka ja väistin sinne oikealle reunalle, että se saa vasemman linjan. Niin sitten katoin, että huomasin taustapöydästä tullaan ohi, hävis. Sitten, että mitenkö emme ohi? Niin siellä on nurmikolla pyörä 360, että ei saa. Varmaan ihan hyvä ruokatauko, pitää käsiin tärinä laskemaan. Joo, kyllä. Pitää mennä tuohon pilttuun sen. Joo, oma veto oli. Joo. Ai, te nopeat kierrosta.
full sendin yritys, kun Porsche veti 154. Oikeasti hyvät yritys. Ei voi mitään. Kolmas kuitenkin, vokaali tuli. Kolmas oli? Kyllä, kolmas oli silti. Se oli Esa oikea veto, se oli full sending. Oliko huono? Liukasta. Kyllä, eikö ookin jotain? Eli mulla kato lähti tuolla uudella lenkillä siellä ennen kuin lähdetään takasuoralle, niin perä irti kolmosella. Näin, että 60 oli jäljessä parasta. Niin vedin jarrun aivan liian myöhäiseksi. Eli jo suppuu sinne mutkaan. Ja minä en tiedä ihan kun savu tuli tuolta, että se varmaan jokin kaareenkin, kun tuntuu, että niinku olisi jumissa ollut tuo pyörä tuossa. Ja sitten sitä, että jatkanko vaikka enkö niin. Mutta siis turha tässä selitellä, vikahan on täällä. Että. Porsche pisti näköjään aika kovaa. Paljon se oli 154. Joo, se säästeli vaan. Olipahan, no. Sijoitus huono niin viime vuodesta. Kierros aika parani no super, niin. Meneekö se taas niin, että superlapsilla? Joo. Pitää käydä onnittelemassa. Hyvä yritys oli. Yritin kaikki. Niin. Kiitos. Ja GoProkin päällä. Tää on hyvä, niin tulee nää kootut selitykset. Semmonen jäi kätöseen kilpailusta. Vähän samaa väriä tuli tuohon Kylmälä Customsin eristeeseen kuin mitä pokaali. Vaikka ensimmäinen sija ei olekaan, niin kumminkin sentään jotakin muistoksi jäi kilpailuista. Kuten videosta näkyy, niin ihan täysin tyytyväinen en tähän 3. sijaan ollut. Että tavoitteet oli asetettu korkealle ja se tuki tietysti sitä, että kun aika jossa meni niin hyvin, niin kyllä se sitten vähän jäi harmittamaan, kun omiin virheisiin sortui tuossa superläpillä. Että olisi tehnyt kyllä tiukkaa siihen houkkani aikaan, mutta sinällään nyt onneksi tämmöinen torjuntavoitto, että ei ihan pipariksi mennyt tämä kilpailu kokonaan. Että autohan tosissaan nyt ehjänä säilyi ainakin ulkopuolisesti ja kyllähän tuo vielä liikkuu eteen ja taakse. Se mitä tähän varikolle kun autotalliin ajelin. Että siitä nyt ei tullut tosissaan kuvattua mitään siellä varikolla varsinaisesti, mutta yksi suuri ongelma oli just se, että tämä öljynkeruusäiliö, 1,5 litran säiliö, ei nyt kokonaan täyttynyt yhdessä kierroksessa, mutta vajaa litra sinne aina tuli öljyä tuolta letkuja pitkin. Sen verran tietysti siinä paikan päällä yritettiin tutkia aihetta ja erilaisia ratkaisuja keksiä, mutta se on varmaan nyt tämä öljykorkkisysteemi se ongelma, mistä se öljyä tulee. Ja aika varmasti onkin, kun tuo tulupattiin tuosta ja sama öljyn tulo vaan jatkuu, niin tähän pitää jotakin muuta keksiä. Ei ollut hyvä ratkaisu tämä, että siellä ei ole mitään semmoista bafflea eikä mitään alla, toisin kuin esimerkiksi tässä PCV-venttiilissä, jonka otin irti ja täälläkin on niin kuin baffle, että täällä ei ole mitään, että se varmasti mutkassa ja sitten kun aina antaa kaasua, niin täällä melkoinen hönkä käypi tuonne pönttöön päin. Sen verran tuossa jo vähän rupesinkin ratkaisemaan ongelmaa, että tuommoinen M14 AN10 adapterinippa tuolta löytyi, niin kuten näkyy, niin pikkasen isommaksi tuli kairattua, että sehän se oli vähän turhan pieni tuo reikä tuossa. Niin katsotaan miten käy. Varmaan se paras olisi, että tämä olisi niinku hitsannut ilman tätä kierrettä suoraan tuonne. Se on tietysti M14, mikä se nyt se, onko se 14 millisen reikä, että nyt tuossa on 8 puokki, että varmaan voi jotakin vaikutusta vielä olla. Mutta joo, semmoiset kisat oli. Kiitos jos katsoit videon loppuun.
ei tullut tehtyä tämmöisiä pitempiä videoita sitten viime Kemoran kisojen jälkeen, niin ihan mukava oli, että taas pitkästä aikaa, että olisi varmasti voinut paljon enempikin kuvata, mutta videon pituus alkaa olla sen verran pitkä, niin otetaan taas ensi kerrasta jotain videota, niin mutta mikä se ensi kerta on? Kyllähän tuo Mantorppi kiinnostaisi lähteä. Kommentoipa alle, jos haluat nähdä meikäläisen Mantorpissa. Kiitoksia.